Silloin tietyt seinät mihin tai niinku ajat tässä sille maanveiksi. Mitä se Brimille ei pystytä. 25 mukaan. Ended. Killed their omen. Raw player standing. Aha. Spike down B. Vasen. Tää meidän Phoenix on jo kerttu valeppu uskossa vaan antaa mulle pommia. Once more into battle. I'm not tired. Are you? Ja mennään. Voittoon! For G's. Together. For Frodo. For G's. You fought Hold well. Hold the boy, Tinsen. Okay, kill, sain tilan. Sinne turkki. Hiilaa tuo myös Phoenix on sain tilan. Reloading. Mulla ei enää hiiliä kolme. Tarvitaan. Joo. Mä heitän tähän huijaukseen. Näin sitten näin. Okei, mennään. Ei tullukaan. Joo, mä en antaa kolme niinku mä pommi. Spike down A. Kiva pommi, niin mä yritän jäädä auttaa. One enemy remaining. Naamen jäljellä. Joo. Saitille. Mars. I have the spike. Se on tuo hellis. Last player standing. Oi, just tietysti Sosa! Mä luulin, että joku teistä teki siihen damageen jo vittu, mä tein siihen. Kaksi kuulaa Joo, mä tein siihen. Mä luulin, että vaan kuolee suoraan. En mä tehnyt niin paljon. Vähän vaan. Silleen ujosti, pujosti. Tapoin kaksi tyyppiä smokeen läpi. Sulla on näitä vaihtaa. Jep. Anna kiinalaiset cheataa näissä peleissä. Sä oot varmaan saanut ne sulta, kun säkin vaan eissasi pikkusokeena. Jep. Mä kyllä ajattelin kurkkaa tonne, niin... Kiinalaiset kiinni. Mitä? Ootko maksamassa? Mä oon jäämä kiinni. Mitä siellä on saitil? Turretti. En mä tiedä, onks siellä mitään muuta. Mä oon mietin, jos koira on käynyt siellä. Vitsi pylly, 100 vihreitä. Mä en pysty puolustamaan. Last player standing. Tosi oikein se Reina. Joo, ei kuhan se onkin kuollu. Reina onkin kuollu. Never mind. Ne on sitä tie. One enemy remaining. Ei se kyykkäs. Ei saa kyykätä. Typerä peli. Meillä on ultit. Oh, that round 4. Oh, there is a terrible beast inside you, Sky. Unleash it. Saatko sä ruusua asetta? Terrible beast. Osta mulle Marlo. Get this? Thank you. Mä en tiedä mennäkö se välttämättä B:lle. Eikö se A:lle siis? Mennään. Come on, ka. Ei oo lankaa. On kolme tyyppiä kurkkaamassa midi. Miksi toi vittu menee kurkkaukset? Aha, se loppi. Noho. Toi otti sen opin, niin tolleen ne asetta tol vitu omenilla. Nice. Shadows. Going through! Gotta go! Careful now! The battle begins!
Mä muistan, että yks on siellä Killjoy. Kaikki enträ sinne saitille. Kun meillä on se, ne on siellä. Eksosti jalkaa. Mä en sitä vaan kaksi kertaa tossa lukas. Mä asuin Killjoy 85. Mä asuin 201. Mä asuin teet ruusia damagea. Ai Killjoy. Jep. En mä ehtinyt tähän ollenkaan. Aha. Mun slaidi kesti. En mä tiedä. Mä se jotenkin... En mä tiedä. Mulle ei vaan tullu asetta käy. Oh, se taaks mistä. Ah, missä ei vetä. Mulla ei oo rahaa. Okei, ihan kun perkele. Go, go, go! Healing you. Hold on. Time to hunt. Ominen nurkan takaa. Tu se kyykkää. Teleportas pitkään. Fight till the end, no matter what. Mm. Voihan kehpana. Gotta go! Varmaan se neon osu mua päähän, Vandalin, mikä perskarva. Bring it up! Saatana vittu. Let me go! Hoi! I'm pissed! Mä sain tien clear capoa täällä. Kukkakaudet ei mennyt varmaan tyhjään. Joo, niitä oli vaan kolme aikamatelos. Sieltä. Miidi. Kato ruusu siihen, just siihen ylös. Joo. Portaille. Joo, siihen mä oli Killjoy tuohon. Joke's over! You're dead! Vitsi! Voi perkele! One enemy remaining. Missä se vika? Se on siellä ikkunassa. Tai siellä on. Together, we will bury them under their transgressions. Cypherin wiretrapista. Kuuluu samanlainen. Mitä? Kuuluu samanlainen ääni. Kuuluu samanlainen. Kuuluu samanlainen Killjoy. Mä olin kysynyt, Killjoyista vaan yhtäkkiä tuli kuuluu samanlainen. Okei. Hei! Hei! Hei, tämähän on hauska. Ei mitään. Watch out! Missä? Tuolta takaa. Ei perkele. Blindness was. Joo. Oikealla on tykki. Spike down A. I got the spot. Going up. Here. Spot planted. Last player standing. Läpi. Ei kattonut ylös, se meni tänne. Kabi. Mä luulin, et sä katsoit taaks. Joo, mäkin luulin. Eipä katsonutkaan. Mä sen Reina aikaisemmin siellä pulloa, niin mä ajattelin, että sekin olisi tullut siellä. Sit sieltä tuli vaan se.
MT. Ei tunne yhtä, ei tunne yhtä kaksi viideltä. Ei. No ehkä vähän. No ei ole yhtään rahaa, no ihan vitun broke. Okei, ruusikin aika broke. Mä oon vitun broke. I'm out of here. Broke ass a bitch. Broke ass a bitch. Go, go, go! Ali G. Sanoinko se broke ass Ali G? Ei ku broke ass bitch. Broke ass Ali G. Alisan lempinimi on Ali G. Mä kuolin mua sun. Mulla on Marsa. Onko A näyttää aika tyhjältä? Varmasti toi killjoy pitää aina yks näyttää. Spike. Olis täällä jossain vähän. Okei. Okay. Olis täällä ulko. Se on ulti kuitenkin. Spike down A. Last player standing. Tuo lähti vittuun toi Phoenix. Jep, se vaan hylkäs meidän. Jolla oli Phantom meidän. Se otti sen Neonilta varmaan. Ja Kekolla oli Phantom. Keupu ei saa itille. Tää kuolee, se varmaan meni tonne nurkkaan. Vainiin. Watch your eyes! Tää se vietiin helvettiin makoilleen. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Me saa vittu ikinä full bite. Meillä on koko ajan tää noitten niinku full shield, heavy shield, sheriff, marshal. Tää. I'm out of here. Okay, pelataanko hitaasti? Mä kuulun kaikki mistä, kun mä saan pitkään tää opin. Okay. Voin katsoa tän. Mä osuin. Reloading. Ei kuollu. Mulla on reset. Ai näin, tässä on tullutkaan. Oteta. Vittu! Nice. Joo, Trevor. Heal up, squad. You should run. Oli kun vittu millisekunnin vittu window osuu mua päähän. Se osuu mua päähän. One down. Omi oli jo äsken midis. Molemmat on A. Kahden lähti A. Found one. Joo, yks on tuossa midi. We're good. Tampu molemmat. Tai sitten molemmat oli vaan siinä. 30 seconds left. Spike planted. Aika hyvä setup. Toi ome vähän kattoo vähän kaikkia alle sen sijaan, että se kattois yhteen suuntaan. Time to hunt. Tutalo on näköongelmia tol koiro. Tulikin näkönä. One enemy remaining. Nice. Whee! Look at me. I know that I am by your side. Whee! Hyvin ammoit, Rosu. Hyvä työ. Joo. Ammoin sitä päähän. Anna mulle se pommi. Hei. Tekee temppuja. Huomaa ikuinen shit painaa kahdeltu. Toi menee taas vittu saatan. Toi vittu sheriffi. Okei, on siltä sitä Marshall. Kuka on forsettaa? Se ostaa niinku... Se on toi vittu sheriff roolta ikäännössä. Oho, vittu, ei mun noin pitää tehdä. Sori. Mä en tiedä, missä menee kaa. En mäkään. Healing over here.
someone. Take this. One day. Last player standing. Pitää odottaa vähän aikaa, koska muuten ehkä kuuluu jotain pommi ja aktivoituu. Aika hyvä. Spot planted. We are Valorant. We are fighters. Mitä tää on? No cool, man. Oliks niillä oppii? Ei, mut nyt varmaan. Missä on? Ah, siinä! Ah, cool ankka. Enemy spotted me. Nyt se näki on. Careful now. Blinding. Enemy spotted me. Kuulotas turretin ääni. Tätä yks reina. Näin. Last player standing. Bah! Asaamu. Läpi. Ers läpi. Vittu mä ammutaan tähän. Vittu mä ammutaan! Vittu mä ammutaan! 3-8. Se oli ihan vittu epäreilu kekoa kohtaa. Se oli vittu oikeusmurha. Toi Omenil ei oo ollut kertaakaan rahaustaa. Niinku oikeeta asetta. Nyt on round 12. Se on sitä ennen kuin yhä semmosen paskasen. Seriffi ja Marsen. Jep. Nyt sulla on... Defrensia. Ittu se oli nopee. Mäkin on kyllä kuollut niin. Mitä vittuu? Miten niin mä en muka osunut sen päähän? Vittu mitä persepaskaa. Saa tää pommia perseeseen. Ah, joo, se oli minä. Joke's over! You're dead! Oho. Going up! Se on kätsy. One enemy remaining. No, voi se kättä noinkin. Done it! Switching sides. Ugasaka. Mikä vittu Danon? Aktiivinen. Ugasaka. Mikä nämä tie? Ugasaka, ugasaka. Viidakko. Inka. Kerttu muuttu inkaksi tai maijaksi. Hei, tässäkään ei näy puukon jälki. What the heck? Keiko tuu kokee? Se hit, jos se tuu napsaa. Mitä te teette siellä? Tiedä. Hävitään. Ei siinä kyllä tosiaankaan paljon hävittävää. Tää kuuluu ääni. Hei, 101. Omen. Mitä vittua mä osuin sen 4 kertaa, mä osuin sun mua päähän?
Spike planted. Tapakoin omenin. Ne jäi lumiin johonkin. Ruskulitkillä. Oi oi, mä ajattelinkin. Mä varmaan törmäsin siihen. That's kind of embarrassing. Eiku en mä sit siihen törmännyt, se tuolla oli. Last player standing. One enemy remaining. Oh! Tää on ainakin iso veli tuli pelaa. Tai sit se ei tiedä mitä hyökkäykset pitää tehdä. Saa vaan puolustaa. I'm out of here. Varmaan minä kuolin tolle neonille, vaikka minä asuin siihen 4 kertaa. Piruus. Odotas. Nyt mä voitin sen. Ja se vaan ampui minut. Ekan tapo vittu 16 roundin. Spike planted. One enemy remaining. No ei voi pitää paikkaansa. Help a girl out, would ya? I'm very poor. Danek very rich. Danek kalapakasti. Kalapakasti sulle. Kalapakasti. Sillä on itellä vittu tollanen mees. Danek on 7 000 ja sit se ostaa bakin. Sillä oli bakin, se otti bakin sen maan. Mun mielestä se heitti spektreä ja otti bakin. Mitä haju, miksei osa sieltä ees? Ne on midissä. Spike planted. Mitä vittu ne double piikkas mua? Smart move. Last player standing. One enemy remaining. Oho. Se olis ostanut sen vitu sieltä. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? Just me? Okay. This is crazy. Gotta go. Toho kai jää. Tehdäänkö se toho kai? Toho jää. What the heck? Meri vielä. Ah, mix over. Joke's over! You're dead! We move. Oh! Ah! Reina! Spike down. Defender spawn. Spike here. The heal, Joe. Time to hunt. Se blindes on kuulia. Enemy remaining. Ei vittu, se on tossa! Hawk out! Sillä shotti. Jutke. Kunhan sä et päästä lähelle. Oho. We know what we're doing. Trust each other and we'll be fine. Trust each other, we'll be fine.
Mä ammuin ton vituun neonin vitu smoken läpi ja seinän läpi. Mistä sen näkee? No, niin näkee, kun mä en aika nähnyt sitä ja tuli se, että se meni seinän läpi. Siinä on semmonen merkki tuolla killfeedissä. Näkyy siellä killfeedissä semmonen vuotia seinäkuva. Aha. Smoke. Meillä ei olekaan ketään, se olikin midissä. Here we go! All! Enemy spotted A. Hawk out! One less. Enemy spotted A. For you. Seek them out. Found one. So have this. You should run. Hawk out! Ah, se koli ihan vitusti. Mut vaan teurastettiin duodinilla. Make sure to follow my packing. Laita siitä, niin samaan aikaan kun putosi sieltä tähän, niin sinä ammuin jotain vitu nurkkaa. Mä en blindannut ketään vihollista, silloin blindasin vaan itteen. Aika kun hyvä. Kun blindasin itteen, niin sinä hyppäsin sinne eteen. Häkit meni just pois päältä. We go! Oi! I'm pissed! Oh, Neon on pissed. Jep. Mä tapoin Neon joku 4 kertaa putkeen tossa midistä. Blinded! Fuck. Pipeli. Tää vitu kusettaa, tää vitu... Mitäs? Last player standing. Fuck Reno! Spike planted. I know what must be done. No, mä sentään osuin siihen. I'm out of here. On mahtava paikka tää, mutta miksei ne tuu tänne B:lle? Pessi. Stressi. Joke's over! You're dead! Nyt ne tulee B:lle. Ihan salee. Tai sit ei. Midis Phoenix opilla. Tuu killjoy perse. 117 killjoy 67 moment. Vittu se kurkkas just silmille sekunnilla, kun mä käännyn kattoon eri suuntaan. Last player standing. Miten toi kautta? Mä näen, kun se vittu trailikin osuu vielä siihen. Okei. Come on, let's go! Vasen! Niin, kuoli! Match point! Matchy point. Don't get shot. Meillä on meni luulti. Tässä on ruusulle ase. Ehkä sä saat sitä vähän aikaiseksi. Can someone get this? Mä voin sen Reinan. Se ei nyt oikein riittänyt. Tuu tänne B:lle. Nyt varmaan menee tänne A:lle. Hei, taitaa tulla tänne. On ihan saatana. Hawk out! One down. Here. On kaikille vittu marsalit tai? Vittu tota toja tuon bodinia, saatana! Taken out.
Nice. Attackers win. Jäni roko. Mä en tiedä, jos ressaa siinä, missä on se, se seinä, ja se seinä menee vaan heti rikki. Tai jos pitää vaan pussantua jommaa, kun mä poille. Jee, mulla on korkeampi kuin niitten neonil ja vittu Phoenix siellä. Tää oli koimun tappaa yhteistä. Match found.